No, onhan se pakko olla. Kyllähän toi karka nyt jotain maksaa. No. Stormilla hyi saatana ikinä. Vihreät naiseksi. Kusipää. Tää on kertomen rakentelu. No ei ihan riitä. Yhtä voittoa se taitaa huutaa. Jep. Eikä voittoa. Siniset. No toikin kävis. No, se riittää. Hei, se riittää. mitä perkele? Hyvä. Okei. Joo. Ja heti perään seuraava. Joo. Heti. Kellot. Vitut. No tuli fullilaini, 200 otetaan kaikki mitataan. Joo. Joo. Sydämet. Ois ihana. Hyi saatana. Voisi toi mitenkään jatkaa? Voiko työstää mitenkään? Ei se kyllä kai oikein. On se lähellä, mutta ei se kai riitä. Oi. Jääkö se onhan se saatana. Kato siellä. Helvetin hyvä. No toi ei ehdotan 23 kerran. Sydämet, vihreät, jotain. Jotain jonnekin vielä. Kyllähän se periaatteessa. Ei yhdenpä. Onhan se siinä on. Vittu, tää on hyvä peli. Ei tainnut taaskaan, mutta joo. No täysin nyt oikein ei huono. No 500 otetaan. No vihreät. Nyt on muidu. Vittu toi ois maksanut paljon. Kusipää. No täyttä lapaa. Aija sanoo tommosen sydämet. Voi sydämet ois käynyt. Onko vielä kerran? Sydämet. No sydämet nytte. Ja sitten muidu. No nyt muuten tulee helvetin jotain hyvä. Siitä tulee jotain rahaa tosta. Antaako se koko ajan meille vikalla, Ree? Joo. 2 kertaa nyt tullut viimeisellä. Joo. Hyi hele. Aija se antoi tommosen. Ei. No riittää, siinä olisi mamma riittänyt, mutta otetaan vielä tuolla 4,2. Helvetin hyvä. Ai se paino, niin meillä oli toi startti tuo 4200, se paino pelkästään tää yksi peli. Okei. No eiks toi nyt ollut ihan ok? Hyvä peli, Ihan kiva. saatana.